Ja näin lähtee sitten Ricardo Trivino liikkeelle ja annetaanpa Meksikon miehelle kannustuksen heti eteen. Ja kauniisti hänen 2006 Pelgön piirtää eilisen varovaisuuden jälkeen näkee, että mies on koko päivän vetänyt suomalaista Soratietä. Otteet ovat aivan jotain muuta kuin eilen illalla tällä samalla radalla. Nyt nimittäin Meksikon voi jännitä yhtään. Hän panee siitä vanhan sanonnan mukaan rasvakupit eteen ja antaa ritsakiven lentää oikein kunnolla. Hienosti tulee 2006. Ja hyppy siitä ja alusta pelaa. Ei sitäkään pitkää pätkää jää. Eilen kolmea parissa. Ja näin aplodit sitten Ricardo Trivinolle. Ja Jukka Ketomäki, hyvät ystävät. Nyt suomalaiset tarvitaan teidän pikku huutoa. Jukka Ketomäki, Skoda VRC tulee radalle yksin ja häntä vastaan Kalim Al-Ghazivi, Digi 5, Fordilla